lounasaika. Pitäisi jotain syötävää keksiä. Ajattelin sitten mennä ihan hodarilinjalla. Ja pistetään Toskanan raakamakkaraa. Ja sitten kun mä syön gluteenitonta, eikä ollut gluteenittomia hodarisämpylöitä kylällä, enkä jaksanut tai ehtinyt alkaa itse tekemään, niin Sharin gluteeniton patonki. Tää toimittaa ihan hyvin asiansa. Täällä alkaa näyttää oikein hyvältä. Pistetään oikein grillaan lämpenemään. Tosissaan kun gluteenitonta syön, niin joudun välillä turvautumaan johonkin muuhun kuin siihen aitoon oikeaan hodarisämpylään. Tämäkin on varmaan jonkun mielestä virhe, mutta ihan sama. Sinappi. Ketsuppi. Sitten pari makkaraa. Tzatziki koleslaata. Tää on ihan kunnolla fyllinkiä. On hyvä ja raikas maku. Ja sitten ripotellaan pikkasen vielä makujuustoa siihen päälle. No niin, se on siitä. Eiköhän tolla. Nälkä lähde yhden lounastauon ajaksi. Siinä nyt on pari santsimakkaraa sitten. Että sille. Näillä mennään tänään. Se on moro.